Joo, se on semmonen kuin jokainen kone pitää attribuutilla laittaa käyntiin, että saa akkuihin virta. On se vain kumma, että ne on paskoja, ne on nuo nykyakut ihan suomeksi sanottuna. Ei uudet akut, niin ne vaan nyhkii ja köhkii heti. Mä puran tämän nyt tähän ja tähän tulee sitten pinno. Tähän tulee sitten pinno, joo. Thank you.
Oikeastaan tilannehan on se, että tähän ei paljon muuta haapoja ole, että katsotaanpa miten tässä päivät menneet, että käynkö hakkee skanikalla koivusatsiin ja ruppee niitä halakommaa sitten. Niin. No joo, nyt on mehtäkärry vappautettu. Vappautettu Valametista ja kärryt saa hommaa kesällä tuota. Kehtaisko ottaa tuon purkka täällä, öljyvuoto on täältä välistä ja sittenhän tämä on sökönä tämä käännön sylinteri, se löpryää läpi, että kärry tulee perässä niinku käärme. Metässä jos ei koko ajan Aisa ohjauksella tee, niin semmosia remontteja on tuohon. Kiitoksen, että on tietos. Lumilinkua. Eikö se ole semmonen laulukin, että lumilinko me rakennettiin? Vai oliko se lumilinna? Tuon etukuormaimenhan sen saa laittaa nyt sitten. Laitetaanpa se. Letkujen survominen paikalle sitten. Siellä menee kun sitten ja tuokin kun on lähtenyt irti, no niin se on se lähtenyt. Lumi paineilmalla puhallettiin pois. Lumeet pois paineilmalla. Tämän letkut ja sitten nyt käyttää tuo. Ja sitten lukko käsiin tosiaan näin. Maanpa hakkeet tuota vähän voideluainetta, että tätä samalla voidelen tuota niin puukat sitten. Joo, en oo tuota viime talvena ostin tuon linnun, vaan en oo vielä kertaakaan käyttänyt sitä. Ja sit kaipaa sitä esille ja vähän niinku oli 405 valametti, turbo neliveto, pikku valametti viime vuonna vielä ja vähän niinku siihen tuo ostin, että se on pikkusen pieni tuo, mutta toisaalta tämä tienlevyinen mennen tulee se aukiaa kuitenkin tuon tien, oli se leviä eli kapia tuolla.
edes ehtinyt, että mihinkään on laittanut pallo. Mä kun imeen nämä hommat niin kuin Kotkaan satamassa. Se on lähettävä tuosta talosta hakkeen. Tämmönen tappi. Siinä onkin pienempi tuo toinen pää. Tämä nyt on vaan katkennut. Näitä pitäisi kaksi olla tuohon linkkoon. Ja ihan ne monesti lumilingossa on tuommoiset, mutta eipä tullut ajateltua, niin täytyy käydä lainaamassa nyt. Ja Pielaveen IKH saa taas isot kaupat huomenissa, kun käy vaikka ostaa sitten omat tuommoiset vepellet. Ei se auta. Näin se päivä kulua hyristelee siinä.